No tervepä taas, olen minä täällä. Jeps. Tänään kuulkaas piti tehdä sellainen hommeli, että tilata uusi pakoputki. Tai itse asiassa ei pakoputkea, vaan kaksi pönttöä, missä on pienet pätkät putkea. Joo, kun pakoputki on ainoastaan kuulemma Fiatissa, niin se mikä lähtee pakosarjasta, semmonen metrin torvella. Nämä ovat sitten pönttöjä, nämä mitkä joudun tilaamaan. Joo, se meni sen verran keskeltä poikki, että yritin sitä vähän värkätä niin kuin yhteen, mutta se pitää niin hirveätä meteliä, että perkele. Ei muuta kuin uutta pönttöä alle. Ja arvatkaa, mitä sanoi tarvikeliikkeessä. Se sanoi, että oli muuten viimeinen kappale. Tämän jälkeen ei ainakaan samasta paikasta niitä saa enää. Eli vanhan Ducato-omistajat, niin nyt kannattaa ihan oikeasti niin ruveta etsiä sitä pakoputkia ja niitä pönttöjä. Koska ne rupeaa olemaan tukulta, tukkuliikkeessäkin loppu. Eli eipä niitä saa. Mutta siinä Viron puolelta saa sitten ja Saksasta saa ja tuolta. Mutta siinä on aina se arpominen, että mahtaako tulla oikea osa sitten. Mäkin kun mä tilasin tähän mä tilasin Saksasta tähän takaiskarit. Niin muuten oli helkutin hyvät iskarit, mutta niissä kun siellä yläpäässä on reikä ja alapäässä on reikä, niin nämä reikien läpimitat olikin väärät. Oli justiinsa toistepäin ne läpimitat. Eli se alempi reijän halkasia olisi kuulunut sinne ylös ja ylempi alas, niin sitten olisi ollut oikein hyvä. Mutta minä fiksuna miehenä niin pistin ne väärinpäin sinne. Joo. Tosin nyt se pompottaa se perä aika hyvin. Et jossain kohtaa täytyy ostaa siihen taakse ne uudet iskarit. Mutta ne nyt ei paljon mitään maksa. Eikä sitä nyt aina tietysti niinku sitä hintaa tuijota, että mitä ne maksaa. Että auto-osat on vähän sellaisia, että maksaa ne mitä tahansa, niin jos niitä tarvii, niin kyllähän ne ostaa. Kyllä ne on joutuu ostamaan, juu. Se on sama kuin ruuankin kanssa, että jos sulla on nälkä, niin kyllä sä ostat ruokaa. Maksaa se sitten mitä tahansa. Jees. Semmosta. Keskiviikkoaamuna rupeaa vaihtaa pakoputkeen. Meinasin itse sen värkätä tonne paikalleen, joo. Tässä on vaan vittumainen, kun mä laitoin just tonne koneen alle sellaisen muovihärpäkkeen, mikä niinku, miksikä ne nyt sanoo sitä sellainen koko saatanan levy sinne, mikä peittää kaiken. Ja tuli aika hyvin se ruuvattu kiinni, niin nyt se joutuu irrottamaan, koska se liitos on tietenkin jäi sinne sen muovin alle. Niin pitää vähän niitä purkaa pois ja sitten repiä tuo vanha putki tuolta alta irti ja uutta tilalle. Niin toivon mukaan äänet tulee kohtuullisiksi. Hiljastahan tällaisesta Ducatosta ei saa millään. Tai no saa vähän hiljaisemman, jos oikein ottaa lattiamatot pois ja äänieristettä sinne ja oviin ja sitten tuohon etuseinään tuohon tulipeltiin. Ja sitten pitäisi vielä mistä tuo lämpäri me ilmaan, niin sekin kotelo pitäisi vielä äänieristää. Niin sitten siitä tulee suht kohta hiljainen. Kyllä. Mutta en mä nyt siihen rupea, mutta pakoputki nyt on semmonen, kun se kuuluu tuon ulkopuolellakin aika iloisesti. Jees. Mutta yllättävää kyllä, niin tällainen dieseliääni, niin se itse asiassa on hiljaisempi kuin bensavehkeen ääni. Että kun pakoputki on poikki, että mullakin niin, mulla on niin kuin metrin verran ehjää putkea siinä vähän reilu. Niin
ei siinä ole mikään niin tänne sisälle se ei juurikaan, tai kyllä se pikkasen kuuluu, mutta tuota, ulkopuolella se sitten pitää sitä mekkalaa kyllä. Varsinkin kun kaasua painaa, ei se tyhjäkäynnillä ole sen kummoisempi pörinä. Jes, että näin. Maanantain päivä alkoi tällä tavalla, mutta ei se mitään. Kun sain putken, niin tuota, ei se muuta kuin ruvetaan pistää paikalleen. Mulla on vaan, mä inhoan noita autoalla ryömimisiä tänä päivänä, kun selkä on sökö. Aivan sökö. Kun kaikki, missä joutuu kumartumaan, niin tota, tai ole etukumarassa, niin ne hommat on mulle niin myrkkyä kuin olla ja osaa. Mutta ei auta. Näin se on tehtävä. Ja tietysti mä voisin tämän vielä johonkin pajallekin ja pyytää, että jos ystävällisesti laittaisit mulle pakoputken paikalleen, niin kyllähän ne sen laittais. Mutta kun mä en ole miljonääri, niin mun täytyy itse sitten uhrautua. Jees. Juu, ensi kuussa todennäköisesti tulee taas toi Viron reissu eteen. Tämä voi olla, että lähden loppukuustakin. Tai no en mä nyt aikaisemmin varmaan lähde, mutta loppukuusta. Tai sitten ensi kuun alussa starttaa ne sinne taas. Jees, mutta en mä mennä sillä jumiin jäädä sinne kuin viime kerralla, mutta menenpähän nyt käväseen taas. Ja sitten tulee toi Saksan reissukin jossain kohta eteen. Mutta sekin on, se on vähän kiinni noista näistä saatanan kulkutautijutusta, että miten ne rajoilla suhtautuu niihin. Niin tota, mä meinasin, että mä en välttämättä sitä rokotusta ottais, mutta ehkä mä nyt kuitenkin sitten otan ainakin yhden rokotuksen. Niin, näillä näkymin. Mä tänään yritin jo tilata se ihan aikaa, että mutta tota, no, ei ole kulunut mitään. Niin katson mä tässä lähipäivinä, että milloin semmoiseen piikitykseen saisi sitten ajan. Ajan, niin ehkä mä sen yhden käyn, kun sit saa sen dokumentin kuitenkin, että sit on otettu semmonen piikki, niin nykyään toi paska ekkerlaini, mitä mä haukuun tuossa Virossa ollessani ihan huolella, niin nyt se hyväksyy sen, että jos sulla on yksi rokotus otettu, niin sitten sä pääset laivaan. Joo. Niin se voi olla, että mä käyn sen yhden piikin täällä hakemassa ja sit sujuu toi paluumatkakin Virosta vähän paremmin. Paremmin ehkä toivottavasti näin. Jepsulis. Joo. Renkaat on mulla siellä Virossa niinku ottelepi, että nyt saa noi eturenkaat vaihdettua. Ne rupee olemaan, tai ne on ikivanhat renkaat, ne on helkutin kovat ja eikä niissä ole pintaakaan juuri mitään, että en ne rupee olemaan niinku, tai en tiedä, itse asiassa saattaa olla jo sakkorengas ainakin toinen. Ja toinen kai kyllä kaukana on. Takuu varmasti ei ole kaukana. Niin kyllä ne täytyy vaihtaa, niin mä ostan Virosta siihen uudet kesärenkaat. Jeu, ne on hyvät ja minun tuohon budjettiin sopivat. Kuten sanottu, niin koska minä en ole miljonääri, niin minun täytyy katsoa, mihin budjetti taipuu. Ja minun budjetti taipuu virolaisiin renkaisiin. Ja niin kuin varmasti Virossa on valmistettu. En tiedä, vaikka olisi pinnotettu, en tiedä. Sen näkeepä sitten, millaiset on. Mutta tota, kunhan niissä nyt pintaa on, ja, niin tota, kyllä niillä varmasti ajelee. Ja tällainen rotisko nyt enää kovin montaa vuotta voi liikenteessä ollakaan.
Joo, aina kun täällä liikkuu jossain, niin jännityksellä odottelee ja kattelee, että päästäänkö perille vai jäädäänkö tienposkeen. Joo. Mulla on kyllä työkaluja niin paljon mukana, että jos tää hyytyy tienposkeen, niin kyllä tää aina liikkeelle saadaan siitä. Jos ei niinku ihan jostain osasta jää kiinni. Mutta työt pystytään kyllä tekemään niinku. Vaikka sitten pitäisi purkaa koko kone, niin palasiksi atomeiksi, niin kyllä sekin onnistuu ihan. Ihan tuossa tien päällä, että sen verran vehkeitä on mukana. Juu. By the way, Hondan aggregaatti ei ole enää myynnissä eikä kaupan muutenkaan. Että se on nyt peruttu sen myynti-ilmoitus. Juu. Joo. Mutta tämä auto, jos joku on kiinnostunut tällaisesta vanhasta Ducatosta, niin tämä vaihtuisi, tämä auto. Noihin euron seteleihin tai sitten tuommoiseen transporteriin. Pitää olla pitkä malli ja mielellään korotettu. Korotettu tai ainakin jonkin verran korotettu. Et ihan normikorkusta niin en oikein huolisi. Mutta transporteri. Ihan tuommoinen 90-2000 väliltä. Niin semmoinen transporteri voisi kiinnostaa vaihdossa. Juu. Mulla on itse asiassa mulla on tällainen asuntoauto tuossa niin kuin kaupan teko siitä kesken, niin mä todennäköisesti ostan pikkasen. Tai semmoisen, mikä nyt on ihan tehdastekoinen sitten, että ei ole tämmöinen itse kyhätty kyhäelmä, vaan ihan jees. Auton ostan ehkä semmoisen, millä sitten lähden itse liikkumaan. Liikkumaan, kun minä olen tämmöinen vähän liikkuvainen luonteelta, niin välillä ollaan vuosi jossakin ja toinen vuosi toisella suunnalla. Ja joskus saattaa mennä vähän enemmänkin kuin vuosi. Niin, kaiken näköisiä suunnitelmia on olemassa tuolla takaraivossa, mutta niistä nyt ei vielä tiedä, kunhan katsomme. Juu. No, ei mulla muuta. Katsellaan keskiviikkona, kun tulee putki. Niin, saako siitä mitään videotynkää aikaiseksi. Moikka! Ja tilatkaa se kanavaa. Ei ole kukaan tilannut mun kanavaa. Mä tarvitsin 979 tilaajaa. Ja ei tule yhtään vaan lisää. Mikä siinä on niin vaikeaa, ettei sitä yhtä pikkuista tilannappulaa voi painaa siellä. Painaako se käsi niin paljon, ettei se liiku. Kummallista. Kuitenkin saa sen videon. Pystyy kattoo, että siihen riittää voimat, mutta ei se tilausnappulaa vaan saa painettua millään.